Uskotko, että Suomen ja Ruotsin yhteistyö voisi kehittyä puolustusliitoksi? Sitä on vaikea ennustaa. Ruotsilla ei ainakaan toistaiseksi ole siihen ollut mitään mainittavia haluja. Ehkä tässä Suomi on ollut enemmän aktiivinen, ainakin jos puolustusministeri Haglundia on katsominen. Jos Ruotsi päättäisi lähivuosina hakea NATO-jäsenyyttä, mitä tämä merkitsisi Suomen ja Ruotsin puolustusyhteistyölle? No, se varmasti merkitsisi sitä, että pohjoismaiselta puolustusyhteistyötä putoaisi pohja pois. Silloin Ruotsin puolustusratkaisu olisi NATO. Mutta mikä on mielenkiintoista tässä action planissa, joka juuri lanseerattiin, niin siinähän puhuttiin jopa yhteisistä osastoista, combined units. Eli voi jopa ajatella, että onko tarkoitus yhdistää Suomen ja Ruotsin ilmavoimat. Silloinhan olisi kyse NATOakin syvemmästä puolustusliitosta, sillä NATO-maillahan on jokaisella omat kansalliset suorituskyvyt. Mitä Suomen pitäisi siinä tilanteessa tehdä, jos Ruotsi lähtisi vakavasti harkitsemaan NATO-jäsenyyttä? No, se varmasti muuttaa keskusteluilmapiiriä Suomessakin nimenomaan siltä kannalta, että pohjoismaista puolustusyhteistyötä ei ole kovin mielekästä enää syventää ainakaan puolustusliiton suuntaan. Toki sitä harjoitustoimintaa voimme edelleen tehdä, mutta silloin Suomi olisi ainoa Pohjoismaa, joka ei kuuluisi johonkin sotilaalliseen liittoon, eli NATOon. Eli pitäisikö Suomen sitten tässä tilanteessa lähteä myös pyrkimään NATOn jäseneksi? Suomi tekee päätöksensä aina itse omista kansallisista lähtökohdistaan päättäen. Se on sen ajan murhe sitten. Jos Suomen kansan enemmistö on sitä mieltä, jos 2/3 eduskunnasta on sitä mieltä, tasavallan presidentti ja pääministeri näyttää, ja jo merkittävimmät puoluejohtajat näyttävät suuntaa, niin voi olla, että silloin Suomen kansan mielipide kääntyy NATO-myönteiseksi. Itse henkilökohtaisesti kyllä uskon tähän kansallisen puolustusjärjestelmään, sen uskottavuuteen, jos saamme lisärahoitusta siihen ensi vaalikaudella. Mitä sanapari NATO-optio sinulle merkitsee? Ei merkitse mitään, koska sellaista ei ole olemassa. Se on suomalaista omaa illuusiota.